Paikkoja haetaan. Nuoran työ. Ei, se on liian vaativa Pippalle. Wow! Tää on hyvä. Lääkäreitä tarvitaan Virtamäen sairaalaan. Sinne siis. Luuleeko sä pääsemässä tänne töihin? Aika hyvät tissit sulle. Kuulinkohan mä nyt oikein? Jos kuulin, niin sulla varmaan jäpättää. Et sä mun housujen läpi voi nähdä, saatana vie. Ei mun Pauli nyt niin paljon jämpätä helvetti viekö saa. Jatkuu, pääsi jatkoon. Ihana mahtavaa vuoro. Tää mikä sulla on kädessä, niin ei oo se lappu millä pääsee jatkoon, vaan se on ihan vaan työsopimus. Senkin ääni on paska. Seuraava! Olen Seppo Alaniska ja tämä on minun paskasairaala. Kuka sinä olet? Minun pitäisi se tietää, että saa sopimuksen. Lääkkeiden alaikonu tärkeä tutkiminen ja ehkäistä sekä niiden hoito. Lääkkeiden kehitystä 1900-luvun alussa niin paljon, että sairaat on voikin tehokkaasti ehkäistä ja hoitaa. Lääkäreitä ja sairaanhoitajia kouluttaa ja näin tälleen. Mä en sano yhtään mitään selvää, mutta no joo. Mikä sun nimi muuten on? Minä olen Uuno Hietala. Uuno Hietala, hyvä ystäväni. Olette töissä. Kiitos, kiitos. Seuraava. Ei kiinnosta, etkä ole töissä. Hei hei. Miksi? En mä sua ainakaan millään hyvällä palkkaa. No, yhdellä ehdolla pääsit töihin. Ota multa sui. Mitä ihmeessä tänne pääsit töihin? Voi helvetti, mäkin ihmettelen. Saatana sulle. Mitä se Seppo käskyykin tehdä? Mitä mälliä sulla tuossa poskessa? Ei tarvinnut ottaa muuta kuin suihin. No, jos sä kertaa otit Sepoltakin, sähän voit ottaa saman tien muultakin. Voi vittu kun on paperitöitä. Mä en saata ikinä nähdä. Nyt mä tiedän helvetti kuinka rankkaa se on kun näkee paperikas. No niin, nyt niistä pääs onneksi eroon. Mitä kuka sä oot? Olen agentti Pauno Hölmö. Käytämme sairaalaan ja rikosten tutkintaan, jos jotain on vahingoitettu ja sitten se tulee tänne selittämään. Niin kuin kuolleena on sinne, niin tulemme tutkimaan ilmeisesti kuoleman syytä asialle. Olen lähettänyt sulle kirjeen, jossa maksan sinulle rahana sen, että tuhlaan sinun aikaasi ja tällä lailla, että sen takia et varmaan tiennyt, se on varmaan kadonnut johonkin postin ajassa, kun se kirja on tullut teille. Vai perkele, sä olet tuolla postin seassa. No, on iso raha on korvaus. Oli sinulle kirjassa siellä 1 000 euroa. Oi vittu! No niin, ja päivä on puolkassa. Joo, terveys Seppo. Mitä? Kuka sä oot? Mistä sä tiesit mun nimen? Et sä täällä oo koskaan ollut töissä? Oumas. Etpäs! Oumas. Etpäs! Oumas. Etpäs! Oumas. Etpäs! Oumas. Etpäs! Oumas. Etpäs! En kai mä sitten ookaan varmaan. Penna tyhmä mies! 3 vuotta ollut eikä muista, että töissä on ollut. Aika paskat. Sakava tyyppi tuo Seppo. Aivoista varmaan kuollut. No niin, pihalla on uutisryhmä ja meidän pitää mennä. Tai meitä haastatellaan siellä. Koska lähetys lähtee? Nyt lähtee lähetys. Minun vieraanani on mies Virtamäen sairaalan johtaja Seppo Alaniska. Mitä kuuluu? Hyvä. Joo, mä tiedän, että sulta tätä kysyä, kun sulle kuuluu kumminkin napaska. Mitenkä sinä, Uuno, olet tänne päässyt töihin? No, minä olen Seppo hyvä kaveri, joten minä pääsin tänne töihin. Ja toiseksi viimeinen vieras on tällainen typerähkö. Mitäs sinulle kuuluu?
Pistä poikki. Olette olleet töissä täällä 3 vuotta. Mikä on fiilis? Kyllä täällä aivan hyvät orot ole. Tässä olivat Erkki Kantolan uutiset. Hyvää päivän jatkoa. Hihi. Ullainen käsiposta, mutta se poikin ullasta. No niin, nyt ei enää tällaisia vitsiä. Ei sitten paskapää.